Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Jokainen puolustusvoimissa palvelu muistaa sen ihan arkipäiväisiäkin käskyä jatkuvasti kyseenalaistaneen varusmiehen, joka käytöksellä opetti meille, miksi akuutissa kriisitilanteessa hierarkiat ja käskyt toimii paremmin kuin diskuteeraaminen ja huutoäänestykset. Asennevammainen varusmies noudattelee sitä kriisitilanteiden luonnetta ymmärtämättömälle suomalaiselle NATO-vastustajalle hyvin tyypillistä logiikkaa, jonka mukaan vesiliirtoon joutuneesta autosta ehitään vielä soittaa vakuutusyhtiön ja päivittää autovakuutus täyskaskoon. Suomessa vastustetaan NATO-jäsenyyttä ensisijaisesti ylikorostamalla puolueettomuuden merkitystä. Todellisuudessa Suomi on puolensa valinnut ja liittoutunut jo pitkään esimerkiksi kuulumalla Euroopan unioniin, jonka olematon puolustusyhteistyö ei kuitenkaan velvoita jäsenmaita sen enempää kuin anna kellekään turvatakuitakaan. Vahvistaakseen puolustustaan suurin osa EU-maista kuuluu NATOon! Mä haluaisin muistuttaa, että meillä on niin historiasta kuin nykyajastakin aivan tarpeeksi esimerkkejä siitä, mitä pienille liittoutumattomille valtioille tapahtuu, kun isommilta valtiolta loppuu neuvottelutaijat. Toisen maailmansodan kynnyksellä Suomi kokeili puolueettomuutta, liittoutumattomuutta ja elämänrealiteettien aktiivista kieltämistä, just kuten nykyäänkin. 80 vuotta sitten seuraukset oli aivan katastrofaaliset. Kun riskit realisoitu, Suomi oli yksin ja alivarusteltu naapuridiktatuurin hyökkäyksen eessä. Ei auttanut diskuteeraaminen eikä kansanäänestykset. Silloin kaikki puolueettoman Suomen kohtalon vaikuttaneet ulkopoliittiset sopimukset oli tehty ennen sotaa, meidän tietämättä ja meiltä kysymättä, joten Suomen poliittinen liikkumavara oli äärimmäisen kapea. Vasta puolueettomuusperiaatteesta luopuminen johti Natsi-Saksan kanssa liittoutumiseen ja itsenäisyytemme pelastumiseen valtavien uhrausten myötä, jotka olisi voitu myös välttää hyväksymällä poliittiset realiteetit ajoissa. Liittoutumattomuuden naiviin ihanteeseen takertuminen olisi tuolloin johtanut vuosikymmenien sortopolitiikkaan ja satoihin tuhansiin sortokoneiston toimesta murhattuihin ihmisiin, aivan kuten kävi niin monessa rautaesiripun taakse jääneessä Itä-Euroopan maassa. Jos te koskaan satutta vierailen Puolassa, Latviassa, Virossa tai muissa entisissä Varsovan liiton maissa, niin käykääpä ihmeessä paikallisissa sota- ja terrorimuseoissa ihastelemassa liennytys- ja puolueettomuuspolitiikan autuutta. Erityisesti semmonen pieni krapula tuo oivasti esiin kiduttamiseen, murhaamiseen ja muuhun sortopolitiikkaan liittyvät eksoottiset ja pikantit tunteet. Käsitettä hyvinvointivaltio ei ois sortovuosista toivovassa entisessä Neuvosto-Suomessa koskaan kuultukaan. Ja tuskinpa läpisuomettuneilla ja selkärangattomilla pelkuripoliitikoilla ois ollut kanttia irtautua Neuvostoliitosta ei sen hajottua. Jos katsoo nykyistä suomettumisen ja länsikammosuuden leimaamaa suomalaista poliittista kenttää, niin ei ole vaikeeta ennustaa, että me liittoutumattoman Suomen perilliset oltais kuoleva ja valtiokoneista sortama pieni kielivähemmistö Venäjän ja Ruotsin välisen rajan tuntumassa. Kylmä tosiasia on se, että liittoutuminen pelasti Suomen itsenäisyyden ja todennäköisesti koko meidän kansakunnan säilymisen. Tähän tarvittiin harkittuun päätöksentekoon kykeneviä johtajia, jotka toimintansa perusteella on ansainneet paikkansa maailmanhistoriassa politiikan ja sotilasjohtamisen legendoina. Tätä samaa ei tulla monesta nykypoliitikosta sanomaan, kun länsi- ja NATO-vastaiset änkyrät on valmiita riskeeraamaan 100-vuotisen vapauden väliaikaisen Gallup-kannatuksen takia. Se ei ole mitään johtajuutta, vaan se on selkärangatonta pyrkyryyttä, pelkuruutta ja vastuuttomuutta. NATO-jäsenyyden vastustajille mä korostasin, että ulkopolitiikassa ja eritoten kriisitilanteessa näennäinen puolueettomuus on reaalipoliittisesti kuitenkin puolensa valitsemista. Silloin tosi ei tehdä tarkkaa harkittua valintaa useitten vaihtoehtojen joukosta, vaan joku ulkovalta painostaa meidän sopimukseen, johon epätoivoiseen tilanteeseen ajautunut Suomen eduskunta joutuu pakoon eessä suostumaan. Konfliktissa puolueetonta osapuolta ei siis pidetä liittolaisena, vaan joko vihollisena tai poliittisena kauppatavarana. Tämän valinnan tehtyään kansakunnan ei sitten tarvitsekaan enää jännittää kuin sitä, millaisen hinnan nuorten aikuisten sukupolvi maksaa meiltä meidän itsenäisyyden vakuudeksi kiristettyinä lunnaina. NATO-jäsenyyden vastustajien logiikka on välillä helppoa kuin kvanttimekaniikan teko.
Moni NATO-vastustaja väittää, ettei Venäjä ole Suomelle uhka, mutta silti tietää Venäjän kostavan taloudellisesti tai jopa sotilaallisesti, jos Suomi liittyy NATOon vastaan Kremlin tahtoa. Tai samasta aiheesta käyttäen participin presenssiä. Me suomalaiset voimme säilyttää itsenäisyytemme vain antamalla Venäjän määrittää sisä- ja ulkopoliittiset linjauksemme. Eikä sovi jättää mainitsematta, että liittouma ei kuitenkaan tulisi auttaa NATO-Suomeen siinä, missä se aivan varmasti tulisi auttamaan sotilaalliseen kriisiin joutunutta NATOn ulkopuolista Suomea. Näiden järkeilyjen myötä Suomi on NATO-vastustajan mielestä pysyvässä turvallisuuspoliittisessa kolmannessa tilassa, eli superpositiossa, jossa ei muka voida tietää, onko NATOon liittyminen hyvä vai huono asia, vaikka se voidaan helposti todeta NATO-maita tarkkailemalla. Venäjä ei ole muiden maiden kohdalla reagoinut NATO-jäsenyyteen pelätyllä tavalla, eikä NATO ole koskaan jättänyt puolustamatta jäsenmaita, jos nyt on koskaan edes joutunut semmoista harkitteenkaan. Mitä tulee erilaisten liittoumien intoon auttaa niiden ulkopuolisia maita, niin Georgia ja Ukraina näyttää meille liittoutumattomuuspolitiikan seuraukset. Molemmat on rukoillut EUn ja NATOn apua, mutta aikaisemman esimerkin mukaisesti NATO- ja EU-mailla ei ole reaalipoliittista mahdollisuutta lähteä turvaamaan liittouman ulkopuolisten maiden etuja, sen enempää sotilaallisesti kuin taloudellisestikaan. Vaihtoehtojakin liittoutumattomuuspolitiikalle on, kuten NATO osoitti vuonna 2007 Venäjän kovistellessa Viroa pronssisotilaskiista aikaa. Viron ei tarvinnut taipua venäläisten hybridivaikuttamisen, verkkohyökkäysten ja muun painostuksen eessä, vaan NATOn avulla Viro pystyi pitämään sisä- ja ulkopolitiikkansa langat omissa käsissään. Vastoin suomalaisten ja venäläisten YYA-politrukkien harhaisia kuvitelmia, liittoutumattomuuden seuraus ei siis ole loputon rauha, vaan nimenomaan kasvanut riski joutua itsenäisyyden menettämisen johtavan kriisiin. Tämän tosiasian valkopesemiseksi Suomessa on alettu vuosien varrella puhumaan NATO-optiosta. Tämän termin ytimessä on ajatus, jonka mukaan Suomella ei ole NATO-maita kohtaan mitään velvollisuuksia, mutta kriisin puhjettua NATO-maat rientää intopiukeena puolustaa Suomea. Näille houreille on aika laittaa viimeistään nyt piste, niillä ei ole mitään reaalipoliittista pohjaa. Kaikki sotilaallisesti varteutettavat maat, kuten myös puolustusliitto NATO itsessään, pitää jatkuvasti simulaatiota valmistautuakseen tulevaisuuden skenaarioihin. Vuonna 2014 BBC kuvasi yhtä näistä skenaarioista, kun Ison-Britannian entiset puolustushallinnon asiantuntijat ja monet muun korkean profiilin päättäjät osallistu yhteen tällaisista simulaatioista, joissa Venäjä miehittää osan Latviasta Krimin miehityksen kaltaisesti. Tämä dokumentti on äärimmäisen mielenkiintoinen ja se näyttää osan siitä pohdinnasta, johon valtiojohtajien ja sotilasjohtajien on oltava valmiina jatkuvasti. Dokumentin tärkeintä antia NATO-liittouman puitteissa on kuitenkin keskustelu 5. artiklasta ja sen merkityksen korostuminen kriisi eskaloituessa. We should take Chancellor Merkel's idea that the deadline could be extended. She has already made it clear that she's unwilling for any military force to be used in, even inside Latvia, which is a fundamental mistake. It may have been understandable in the context of Ukraine, it is not understandable in the context of a NATO member state. 5. artiklan tuomat turvatakuut ei koske muita kuin NATOn jäsenmaita. Asia on tasan tarkkaan niin yksiselitteinen, vaikka täällä Suomessa horistas optioista ja eteisistä mitä tahansa. Tosiasia on se, että 5. artikla on NATOn sydän, sielu ja selkäranka, ja sitä NATO-maiden päättäjät kunnioittaa tietään, että yhteisestä velvoitteesta luistaminen tuhoaa liittouma silmänräpäyksessä. 5. artikla on se syy, miksi NATO-maihin ei kohdistu merkittäviä sotilaallisia uhkia samalla, kun Euroopan laajalla NATOon kuulumattomia maita painostetaan hybridisodan käynnillä ja jopa miehitetään parasta aikaa. NATO-optiosta höpiseminen on vaan työkalu selkärangattomille suomalaisille poliitikoille, jotka ei uskalla olla näin tärkeästä asiasta mitään mieltä, mutta haluaa kuitenkin kerätä äänet oman poliittisen uransa suojelemiseksi niin NATO-jäsenyyden kannattajilta kuin vastustajiltakin lupaamalla molemmille täysin mahdottomia. Älyttömintä NATO-vastustuksessa on se, että Suomi käytännössä katsoen täyttää jo lähes kaikki jäsenyyden vaatimukset. Kun meidän kalusto on paljolti yhteensopivaa ja me osallistutaan NATOn toimintaan erilaisten sotaharjoitusten sekä yhteisten operaatioiden kautta. Ainoa osa NATOn ydintoimintaa, josta Suomi aktiivisesti kieltäytyy, on jäsenyyden mukanaan tuoma
viidennen artiklan turvatakuu. Eli just se syy, miksi lähes kaikki länsimaat tähän liittoumaan kuuluu. Turvallisuuspoliittisessa keskustelussa avainasemassa on poliittiset johtajat. Eli tällä hetkellä erityisesti presidenttiehokkaat, joten enemmistö näyttää edelleen näkevän toiveunta jostain vituun YYA-aikojen paluusta. En mä nyt vasemmistolaisilta, kepulaisilta tai muilta suomettuneisuuden airuilta oottanut NATO-jäsenyyttä puoltavaa kantaa, mutta on se nyt saatana, että kokoomuslainen Sauli Niinistö, my main man, mitätöi NATO-jäsenyyden tärkeyden toteamalla seuraavaa. Toteaisin kuitenkin, että maailmanhistoriassa hätätilassa syntyy liittoutumia hakematta mitään jäsenyyksiä. Niitä vaan syntyy sitten, kun tilanne on tarpeen kriittinen. Vladimir Putin, Robert Mugabe ja Kim Jong-un kuuntelis kateudesta vihreänä Salen tarinaa omista kannatuslukemistaan, mutta silti mies tipuu askeltaan poliittisella keskiviivalla, ettei nyt vaan vahingossakaan näyttäisi siltä, että tässä oltais oikeesti jotain mieltäkin asioista. Presidentin pitäisi olla arvojohtaja eikä mikään pH-neutraloitu, hajuton ja maaton toteemi, jonka mitään sanomattomia lausuntoja kaikki palavoo mukaan kyyneleet silmissä. Eikö siitä suomettuneisuuden ilosanomasta saatu jo aivan tarpeeksi Tarja Halosen presidenttikaudella? Suomen tulee ehdottomasti liittyä vapaiden länsimaisten demokratioiden puolustusliitto NATOon välittömästi. Se on turvallisuuspoliittisesti ainoa perusteltavissa oleva siirto tässä nopeasti muuttuvassa turvallisuuspoliittisessa tilanteessa. Chop chop!